moi, eli Koskisen Timppa ja mä toimin täällä parkkimanagerina. Eli 3 hengen ryhmää vedän tässä, hoidetaan noita hyppyreitä ja paippia ja reilä ja hyppyrit pidetään kunnossa. No laskuhommien kautta alun perin on tänne Leville vaan tullut junnuna. Meillä on täällä ollut mökki, tää on mulle tuttu paikka sieltä asti jo. Ja sitten täällä on ruvennut käymään vaan ja sitten halusin vaan hommiin tänne koko kaudeksi. Kaverit ja laskeminen hoiti mut tälle alalle. Vähän niin kuin ajautunut elämäntapa homma. Eli meidän hommahan alkaa syksyllä siitä, kun lumetuksen jälkeen me pukitaan lumet kasaan ja muokkaillaan niistä ja suunnitellaan paikat. Ja sitten se toinen homma, kun paikat on valmiita, niin joka yö mennään joka paikka läpi. Sekä koneella että käsin seipaten ja varmistetaan, että joka paikka on tietty kunnos aamulla aina, kun jengi tulemaan. Sehän tästä hommasta siistiä tekee, kun tämä on enemmän niin kuin elämäntapa kuin työ. Moni ei varmaan ole kelannutkaan asiaa, että kun lähtee aamulla mäkeä ja paikat on kunnossa, että ne on joku yöllä hoitanut. Eli meidän jengi hoitaa yöllä sitten, joka ollaan 8 tuntia hommissa ja vähintään. Ja varmistetaan, että mestat on kunnossa joka ainut yö, että teillä on hyvä vetää.